Moikka! Mä oon Kaisa Allergia- ja Astmaliitosta. Tehdään nyt semmoinen lyhyt taukojumppa, minkä voit tehdä vaikka työpäivän ohessa tauolla. Semmoisia ryhtiä parantavia liikkeitä, että saadaan rintarankaan liikkuvuutta. Hyvä ryhti on tärkeä erityisesti astmaatikoille, että pystytään hengittämään kunnolla. Ja otetaan ensin semmoinen hyvä perusasento. Laita polvia hieman koukkuun, vedä alavatsa kevyesti sisään ja otetaan kepillä pari liikettä. Eli ota semmoinen vähän hartioita leveämpi ote ja lähde nostamaan keppiä ylös, paina kevyesti ja tuo samaa reittiä alas. Tuo ylös, anna rinnan ja olkapäiden hieman venyä ja palauta. Hengittele rauhalliseen tahtiin samalla. Tuo sitten keppi niskan taakse, aina harteiden taakse niin se ei paina niskaa. Ja pidä lantio paikallaan ja lähde kiertämään ylävartaloa. Kierrä kevyesti oman liikeradan mukaan. Pidä katse koko ajan edessä ja niska pysyy suorassa.